Olen Ari Puuri ja omistan tämän Puurin kanalan. Tuotetaan kananmunia täällä Kymenlaaksossa sekä markkinoidaan kananmunia tänne Kymenlaaksoon. Aiemmin meillä oli leima täällä, joka laitettiin käsin, mutta nyt meillä on tämä mustasukku printeri ja se on ollut ihan onnistunut hankinta. Siinä on monia pieniä etuja. Etuna on, että se on pieni kokoinen ja lisäksi siinä on tällainen automaattinen päivyri. Kananmunissa tämä parasta ennen päivämäärä on 28 vuorokautta eteenpäin, niin se automaattisesti siirtää sitä päiväystä aina päivän kerrallaan eteenpäin. Ja se helpottaa työtä, saadaan selkeää tulostusjälkeä aikaiseksi. Ja täytyy sanoa, että kun itse asun täällä Kouvolassa ja tämä Envion on täällä Kouvolassa, niin huolto on minua todella lähellä, että olen siitä todella otettu puhelinsoiton päässä.